Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä esittelen mitä mä sain. Ja joo, älä tässä on paperi. Mutta joo. Ensimmäisenä on Slays. Mä en ole vielä keksinyt nimeä. Ja joo. Tää on joku tämmönen, mä en muista sitä rotuukaan, mutta tää on tamma. Ja täällä on tämmönen kihara, minun harjoja. Täällä on tämmöset letit täällä tässäkin. Joo. Itse asiassa mä otan tän pois. Tästä tän Slays jutun, jos mä saan sen. Koska mä pelottaa, että mä laitan tän jalan oikeasti. Mä pelottaa. Jos mä löydän sakset. Mä siis sain tän jutun irti. Niin joo, mä voisin jättää tän taustalle. Toisena on tämmönen joku kana, en mä tiedä. Mä en oikein tiedä mitä tää on. Mutta tällä ei siis näy silmiä. Tämmöstä tosi söpöä. Ja joo. Ja mä otan tältäkin tän jutun. Sori, mun käsi menee tohon valo eteen. Koska joo, tää on vähän helpompi. Ton tamman mun piti ottaa tohon saksilla. Joo, mä jätän tänne taakse. Joo. Kolmantena on, no siis tämmöset farkut, mut ne ei nyt ihan jäätä näin. Mä voisin siirtää vähän näitä. Ehkä. Ne on siis tämmöset leveälahkeiset. Tai tämmöset leveät farkut. Joo. Sitten on tämmöset, nyt kaalisakana. Tämmöset urheiluhousut niinku adidakset. Joo, nyt kaadan tukanan. Me siis käytiin myös syömässä tänään. Mut joo, onko nyt, kuinka monesta tää on? En mä tiedä. Sori rapina. Ekana on tämmönen korny. Tämmönen. No niinku keksi ja vahtokakki. Tämmönen korny. Sitten on tämmönen tikkari. Sori jos kuuluu askeleen, se kuuluu läheltä. Mutta tämmönen tikkari. Toi tikkari on siis vadelmamakuinen. Sitten on karkkia. Karkkia tällä hinnalla. Ja joo. Siinä oli nää, mitä mä sain. Joo, no niin sitten otetaan ikinä viitosta. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!